se etu, että jos joku osake on niin kuin paljon noussut, omistus on vaikka 10-15 vuotta ja se on moninkertaistunut, ja verotus estää myymästä, tai sanotaan, että se on 5 vuodessa, jolloin sitten ei saisi hankintamenoa olettamaan maksimaalisesti, niin estää sijoittajaa myymästä. Ja verotus on vähän huono sijoituspäätöksen ohjaaja, koska se painoarvo siinä salkussa voi olla noussut ylisuureksi, eli riski on kasvanut. Tämän tyyppisellä mahdollisuudella, jossa maksetaan sitten vasta, kun rahat otetaan käyttöön, niin salkut voisi olla tasapainoisempia, ja siellä voisi tehdä nopeampia liikkeitä, ja se olisi niin kuin hajautetumpi vaihtoehto myös niin kuin yksityisellä suurella osakkeenomistuksella.